Vittu tää kusee. Käyttää Brassilissa potarit. Ei oo potarit valmiina. Se on meillä saa. Kaikki messiin. Mä olen jatkoilla, vikoilla, haatseilla, viimeisillä viinatipoilla ja jengi alkaa jo flippailla. Skopet pumppaa bassoon, naapurit hakkaa kattoo, ok, tuntekoo tän perustuksissa ja kuppasissa perskarvotuksissa, kun Raimo on jatkossa. Kämpä on täynnä tuntemattomia, tästä on turha koittaa ottaa muistikuvia, kun huomenna toten, että enpä muista. Ja varoituksia tippuu postiluukusta, mutta silti hillitse öistä basson luukutusta. Kuunnelkaa taas ensi viikonloppuna tai paskat sekä jopa ensi keskiviikkona, kun kylässä, Matin kylässä on puol seuruetta. Kuhan täällä ei oo ketään, kun aion aamulla ylös nousta. Ja käyttäytykää kun mä en dikka siivousta. Osa ottaa lepoa, osa on vessassa harrastamassa laattausta. Loput huutaa luja paskaa olohuoneessa. Atmosfääri on kiistämättä huipusta. Illanta jo täys vaihees aamun kohdassa. Asteikoin ylittävissä promilleissa, joten herätes ei tarvi olla huolissa. Et olis joku vitu darra, kun sitä on jo valmiiksi vuosissa. Siihenhän on aina hyvä jatkaa. Homma menee putkeen, ei tarvi edes aloittaa. Tää on yhtä jatkoa, eikä sille ole näkyvissä loppua. Tää on yhtä jatkoa, eikä sille nytten ole näkyvissä loppua. Loputonta jatkoa, loputonta jatkoa. Loputonta jatkoa, loputonta jatkoa. Vitu freesi.